Hei, tämä on Kohti uutisia -ohjelma. Tänään vierailemme tässä taustalla näkyvässä Helsingin kaupungin teatterissa ja tapaamme myös artisti Juha Tapion. Ja tuolla sisällä tapaamme muun muassa teatterin johtajan Asko Sarkolan sekä ohjaajan Neil Hardwickin. Lama-aika näkyy teatterissa? No kyllä siis yleensä, tämä aina jännittää, onko tämä samanlainen lama kuin aikaisemmat. Yleensä ihmiset käy teatterissa laman aikana. Että voi sanoa, että korkeasuhdanteen viimeiset vuodet on niin kuin itse asiassa hankalimpia. Että laman aikana ihmiset kaipaavat teatteria. Ohjelmisto pitää olla tietysti oikea. Että ehkä draama ja tragedia ei vedä laman aikana, että enemmän optimistiset näytelmät. Komediaa tullaan silloin katsomaan herkemmin. Kyllä, näin se vaan on. Ja kyllä ehkä se on niin kuin, että se draama ja tragedia on siellä kotona niin ehkä läsnä. Mikä oli viime vuoden katsotuin näytelmä? Taisi olla Maija Poppanen. Luulisin, että joo, taisi olla Maija Poppanen. Ja sitten siinä oli Salarakas ehkä toisena. Ja sitten myöskin Risto Räppääjä on mennyt pienellä erittäin hyvin. Noin näytelmät ja musikaali Maija Poppanen vetää pientä väkeä, mutta onko nuorisoa vaikea houkutella teatteriin? No nuoriso tarttuu kyllä musiikkinäytelmiin. Et meillähän oli Spring Awakening, joka on vetänyt erittäin hyvin myös. Sekin, se taisi olla kolmantena ihan tuossa tilastoissa, että 28 000 näki. Olihan meillä sitten High School Musical myös, joka oli nuorille tarkoitettu. Että musiikkiteatteri näköjään puree nuoriin ihmisiin. Että se on kyllä se, sanotaan, se tyyli ja se avain, jolla tavoittaa nuoret.